Hyppääkö kyyti? Nytkö vlogi rullaa? Joo. Oikein kolainen. Tässä unohtuu liikennesäännöt kun kuvaa vlogia. Aurinkoista huomenta. Tervetuloa Sodankylään seuraamaan meidän vikakuvausreissua. Käytiin eka vähän Kainuussa, mutta sitten loppu lumet kesken, niin ajeltiin tänne pohjoisempaan ja nyt ollaan menossa spotcheckille. Lefetetty edes vähän, niin riittää ne meidän tikkaat. Meitä on. Sodankylässä aika hyvin lunta. Pätkä alkaa olla aika loppusuoralla, että puuttuu enää muutamat. Toivotaan, että saadaan ne tällä reissulla purkkiin. Nyt käydään lounasbreakillä ja sitten aletaan sessailemaan ja testailemaan. Mutta hyvän näköinen lounas. Oi joo, voi ottaa alkulämpöt. Tää on ihan täydellinen messi. Haluaisin tässä taas se sisään, kun sen kolmosen ulos. On kyllä sairas kynsi. Jälleen kerran yksi hyppy tyhjyyteen. Ekalla. Tuntuu ainakin, että pääsi ihan hyvin tonne ylös. Hyvälle tuntuu selässä, jes. Vähän jännitti sitä, että tehdään paljon siihen sattuu. Mitä? Mitä? Vittu oli hyvää. Pitää kyllä katsoa millä se näyttää. Ei. Eikö se ollut ihan hyvä? Eilen käytiin chiikailemassa ja oli semmonen hauskan näköinen pikku wallride kattolinjasetti, niin lähdetään kattoo, että miten se toimii. Mikä se on lumeen koostumus tänään? No niin. Mä en tiedä, onko vielä ihan noin lämmin. Se on enemmän tasapaino juttu. Väärä puoli. Eiköhän se toinen. Ei oikein liukunut. Se on kyllä hauska spotti. Vähän nyt ei koko ajan tapahtuu jotain. Vois eka ottaa ton ainakin silleen smoothisti. Pitää tehdä varmaan takakantilla se back ykkönen. Ai enää! Aivan upea! Oliko nyt hyvä? Toinen matsku tälle kaudelle. Oi. Ei toiminut. Autettiin kaveria vähän. Niin. Enää tässä vaiheessa kauttailla vähän pahahajuista nämä monot. Tuolta. Noin. Tonne jos tulisi, niin olisi kyllä hyvä. Tehdään vaan kunnon pumppirata sinne. Aika hyvä vauhti edittyy. Ja varmaan joku vartti lapioitu ja ihan sairas ländiä. Mietin, pitäisikö sen kulmankin suuntaan vähän tonne. Tässä on kyllä pikku viritelmä. Meikäläisen pohja on vähän kuin hiomopaperilla vedetty, niin nyt koetaan kaikkemme. Ja saatais lauta liukua ja vauhit kohille. Mitä helvettiä? Joo!
Homo! Mä ajattelin, että mä kaadun, se oli kimas. No niin, kovia hinkkejä sitten jälkeen niin saatiin matsku. Eka koitin grippleriä sisään tuohon seinään. Ei vaan hiffannut, miten tuohon tapahtuu. Sitten keksin, että semmoisen etukanti, onko se nyt frontti 4 tai frontti 3 sisään. Ja sitä hinkattiin tässä muutama tunti. Ja sitten ihan puskista jotenkin se ländi vaan stikkas. Niin ehkä oli tän kauden vikamatku.